Unohda kaikki, mitä tiesit kirjastokäynneistä. Täällä Varkaudessa kirjojen ja hiljaisuuden keskellä tapahtuu jotain rohkeaa. Sanotaan, että täällä tarjoillaan jälkiruokia, joilla on luonnetta. Eikä se ole vain metafora. Tervetuloa Brutal Eclairiin, paikkaan, jossa laatu ja tarkkuus kohtaavat pysäyttämättömän drivin. Victoria on estetiikan ja täydellisen maun intoilija, Igor on järjestyksen mestari ja juuri se tyyppi, joka tuo tilauksesi perille 1 000 000 euron hymyhuulillaan. Me emme vain leivo, me teemme tätä täydellä sydämellä. Miksi juuri Brutal? Koska me uskalsimme yhdistää ilmakuivatun kinkun suolaisen kalan ja mausteiset kastikkeet pehmeään eclair-taikinaan. Onko se rohkeaa? Kyllä. Onko se hyvää? Älyttömän hyvää. Me rakastamme laatua, mutta inhoamme tylsyyttä. Siksi meiltä löydät sekä tinkimättömät herkut että sydämelliset omistajat, jotka ovat aina samalla aaltopituudella kanssasi. Erikoistoive. Meillä se on jo työn alla. Kaipaatko viihtyisyyttä pienellä twistillä? Tiedät jo mistä meidät löytää. Brutal Eclair. Varkaus. Tule ja hae oma annoksesi inspiraatiota.